Seitsemännen luokan oppikirjan 8. luku. Teollistuminen. Väliotsikko. Teollinen vallankumous. Valistus ei tuottanut ainoastaan uusia aatteita. Luonnontieteiden kehitys ja irtautuminen Raamattuun pohjautuvasta maailmankuvasta muuttivat sitä, kuinka ihmiset ymmärsivät maailmaa, mikä aikaan sai uusia keksintöjä. Uusia keksintöjä tarvittiin tuolloin orastavan teollisuuden tarpeisiin. Voimistuva kaivosteollisuus ja tekstiiliteollisuus pyrkivät sekä kasvattamaan tuotantonsa määrää että tuottamaan tuotteitaan halvemmalla. Tekstiiliteollisuuden puolella kehruukoneet mullistivat koko alan. Kun alun perin rukilla yksi ihminen kykeni kehräämään yhtä lankaa kerrallaan, esimerkiksi kehruujennyksi nimetyssä koneessa valmistui kerralla jopa 120 lankaa. Kehitys johti uusiin keksintöihin, sillä esimerkiksi langantuotannon kasvaessa tarvittiin tehokkaampia kutomakoneita. Tuotantoa pyrittiin myös automatisoimaan ja niinpä kutomakoneita ohjattiinkin reikäkorteilla. Tätä reikäkorttikonetta voidaan pitää hyvin alkeellisen tietokoneen esiasteena. Väliotsikko. Höyrykone. Yksittäisistä keksinnöistä höyrykoneen kehittäminen lienee ollut merkittävin. Ennen höyrykonetta ihmiskunta oli lihasvoiman, tuulivoiman ja vesivoiman varassa. Höyrykoneen avulla tehtailla oli käytössään väsymätön energianlähde, jonka ainoa rajoite oli polttoaineen saatavuus. Höyrykoneen toinen mullistava vaikutus liittyi matkustukseen ja kuljetuksiin. Aiemmin vesi yhdisti ja maa erotti alueita toisistaan, eli kuljetuksen vesireittejä pitkin olivat kaikkein nopeimpia ja taloudellisesti kannattavimpia. Rautateiden myötä tämä muuttui. Vaikka erilaisia höyryvetureita oli kehitetty jo aiemmin, merkitsi vuonna 1829 nähty englantilaisen Robert Stevensonin rocket, eli raketti, mullistavaa käännettä. Nyt höyryveturi muuttui niin tehokkaaksi, että pystyi kuljettamaan oman polttoaineensa lisäksi myös hyötykuormaa. Rautatieverkko laajeni nopeasti sekä Euroopassa että Amerikassa, mahdollistaen kohtuuhintaisen matkustamisen myös tavalliselle ihmiselle. Rautatieverkon laajenemisen sivuvaikutus oli yhtenäisen kellonajan leviäminen ympäri Eurooppaa. Siinä missä aiemmin riitti, että kaupungin kello oli näyttänyt jotakin aikaa, piti sen nyt juna-aikataulujen vuoksi näyttää kaikkialla samaa aikaa. Laivakuljetusten osalta muutos oli aivan yhtä suuri. Purjelaivoilla kuljetukset olivat riippuvaisia sääilmiöistä, etenkin tuulista. Höyrykone mahdollisti kuitenkin purjehtimisen milloin vain, minne vain. Tosin alkuvaiheessa siipiratasaluksissa oli sekä purjeet että höyrykone, ja koneita käytettiin vain kun tuulet eivät olleet suotuisia. Myöhemmin keksityn potkurin avulla purjeet hävisivät pikkuhiljaa laivoista. Kuriositeettina voidaan mainita suomalaiset viljaparkit, jotka kuljettivat ilmaisen voimanlähteen avulla viljaa Australiasta Eurooppaan aina toiseen maailmansotaan saakka. Väliotsikko. Teollistuminen Suomessa. Teollistumisen osalta Suomi kulki läntistä Eurooppaa perässä. Suomen ongelmana teollistumisessa olivat vähäinen pääoma, eli teollisuuden kehittämiseen ei ollut rahaa, sekä huonot kulkuyhteydet. Tieverkko oli vähäinen ja huonokuntoinen. Pääosa kuljetuksista tehtiin vesistöjä pitkin, talvella jäällä ja kesällä laivoilla tai veneillä. Ruotsin vallan aikaan kehitystä hidasti myös vallalla ollut pelko metsien loppumisesta. Puun käyttöä rajoitettiin tiukasti. Tämä jatkui myös Venäjän vallan alkuaikana. Kuitenkin teollisuus levisi pikkuhiljaa myös Suomeen. Suurten metsien maassa metsäteollisuus oli tietenkin luonteva kehityssuunta. Puulaivojen aikakaudella sahatavaraa ja tukkeja tarvittiin esimerkiksi Englannissa ja Hollannissa. Isoja ja pieniä sahoja perustettiin vesistöjen varsille ympäri maata. Joki oli hyvä kuljetusreitti sekä raaka-aineille että lopputuotteille.
Puut kaadettiin talvella ja kuljetettiin lumisena aikana jokien varsille. Keväällä tulva-aikaan tukit sitten kuljetettiin sahalle, jossa vesivoimalla toimiva saha sahasi ne laudoiksi ja lankuiksi, jotka sitten uitettiin eteenpäin merenrannan satamiin ja kuljetettiin sieltä laivoilla ostajille. Esimerkiksi Lapissa Tornion Portimokoskeen perustettiin sahaa jo 1760 ja Rovaniemen Onasjoen varteen sineittään 1782 ja meltaukseenkin 1846. Vesisahojen toiminta loppui Lapissakin 1800-luvun lopulla, kun toiminta keskitettiin isompiin höyrysahoihin. Varsinaisesti Suomen teollistumisen katsotaan kuitenkin alkaneen 1820, kun skotlantilainen James Finlayson perusti konepajan Tampereelle. Finlayson oli työskennellyt keisari Aleksanteri ensimmäisen palveluksessa Pietarissa ja sai tältä luvan perustaa tehtaan Tampereelle. Venäjä käytti paljon ulkomaisia asiantuntijoita apunaan pyrkiessään käynnistämään omaa teollisuuttaan. Tampere valikoitui tehtaan paikaksi Tammerkosken vuoksi. Mahtava koski tarjosi vesivoimaa tehtaalle ja vesireitti sekä sisämaahan että rannikolle tarjosi mahdollisuuden kuljettaa raaka-aineita ja lopputuotteita. Ympäröivältä maaseudulta saatiin halpaa työvoimaa riittävästi. Finlaysonin liiketoiminta ei kuitenkaan ollut kannattavaa. Konepajan valmistamille koneille ei ollut kysyntää, koska Suomen teollistuminen eteni niin hitaasti. Finlayson muutti tehtaansa kangastehtaaksi, mutta tämäkään toiminta ei ollut kannattavaa. Hankalaakin se oli, koska puuvillapaalit piti ensin kuljettaa rannikolta Tampereelle ja sitten valmis lopputuote takaisin rannikolle, josta se voitiin kuljettaa vientiin. Finlayson myi tehtaansa ja uudet venäläiset omistajat saivat sen lopulta kannattavaksi. Metsäteollisuuden nousu. Metalliteollisuuttakin pyrittiin kehittämään, mutta sen ongelmana oli sopivien malmiesiintymien puute. Vaikka Suomeen oli perustettu jo 1600-luvulla rautaruukkeja rautamalmia jalostamaan, keskittyi metalliteollisuus Ruotsiin. Suomen siirryttyä Venäjän alaisuuteen piti ryhtyä kehittämään metallialaa myös Suomessa. Järvistä nostetusta rautamalmista ei ollut ratkaisemaan teollisuuden raaka-ainepulaa, joten sitä hankittiin pääasiassa Ruotsista. Tätä edesauttoi Ruotsin ja Venäjän sopimus siitä, että ruotsalaiset saivat edelleen käydä kauppaa Suomen kanssa aikaisempien ehtojen pohjalta. Teollistumisen edetessä myös metalliteollisuus alkoi kehittyä, kun suomalainen teollisuus tarvitsi koneita ja niiden osia. Myös Venäjän vienti oli merkittävää. Valtava harppaus Suomen teollistumisessa otettiin 1870-luvulla, kun Saksassa keksittiin, miten puusta saatavasta selluloosasta voitiin valmistaa paperia. Suomeen syntyi lukuisia paperitehtaita, joiden tuotteita myytiin ympäri maailmaa. Siitä lähtien paperiteollisuus onkin ollut merkittävä osa suomalaisten talouselämää. Lappiin ensimmäinen sellutehdas syntyi 1930-luvulla. Metsäteollisuus Lapissa. Lapin alueella metsäteollisuus nousi merkittäväksi vaurauden tuojaksi 1800-luvun aikana. Lapin etuina olivat rannattomat metsät, joista riitti raaka-ainetta sahateollisuuden tarpeisiin, ja pitkät ja vuolaat joet, joita pitkin raaka-aineita ja valmiita tuotteita voitiin kuljettaa uittamalla. Sahojen perustaminen merkitsi ansiota tietenkin sahojen omistajille. Kuitenkin myös talonpojat hyötyivät, sillä nyt aiemmin käytännössä arvoton metsä muuttui arvokkaaksi, kun metsäteollisuus tarvitsi raaka-ainetta. Myös ne, jotka eivät omistaneet metsää, hyötyivät. Savotat eli metsätyömaat, joilla puut kaadettiin ja kuljetettiin jokien varteen, tarvitsivat sekä metsureita puunkaatoon että ajomiehiä ja hevosia puiden kuljettamiseen. Kevään tullen jäiden sulaessa alkoi uitto, jossa myös tarvittiin paljon työntekijöitä. Talven savotat ja kevään uitto tarjosivatkin monelle pientilalliselle merkittävän ansion lisän. Maataloutta harjoitettiin lähinnä omaan tarpeeseen ja perheen tarvitsemat rahat hankittiin metsätöillä. Myös sahalaitoksen työllistävä vaikutus oli tietenkin merkittävä ja tarjosi säännöllisempää ja pysyvämpää elantoa.
Samalla sahojen yhteyteen syntyneisiin asutuskeskuksiin alkoi ilmestyä kauppoja, jotka tarjosivat sekä teollisuus- että metsätyöläisille mahdollisuuden hankkia tarvitsemiaan tavaroita ja ruokaa palkkarahoillaan. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Lankaa kehrätään rukilla. Rukki säilyi kotitalouskäytössä läntisessä maailmassa pitkälle 1900-luvulle ja sitä käytetään vielä tänäkin päivänä kolmannessa maailmassa. Tämä kuva on 1900-luvun Yhdysvalloista. Kuvan lähde, Yhdysvaltain kongressin kirjaston kokoelma. Kuva 2. Kuvassa kaavakuva kehittyneemmästä kehruujennystä. Työntekijä seisoo laitteen oikeanpuoleisessa päässä ja pyörittää oikealla kädellään rattassa olevaa veiviä. Remmi siirtää voiman puoliin. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 3. Kuvassa vuonna 1859 rakennettu höyrykone. Se on jonkin verran paranneltu versio Wattin alkuperäisestä koneesta, mutta kuitenkin rakenne- ja perusratkaisut ovat samanlaisia kuin alkuperäisessä. Wattin keksinnön laadusta kertoo paljon se, että samat ratkaisut olivat käytössä vielä 90 vuotta myöhemmin rakennetussa koneessa. Kuvan lähde Wikipedia, Nicolas Perez. Kuva 4. Piirros Stevensonin veturista vuodelta 1829. Varsinainen veturi on vasemmalla ja sen perässä on vaunu, jossa on hiiltä ja vesisäiliö. Kuva lähde Wikipedia. Kuva 5. Vuonna 1909 otettu kuva siipiratasaluksesta. Alus on samana vuonna rakennettu tarkka kopio vuonna 1807 rakennetusta North River Steamboat-nimisestä aluksesta, joka kuljetti tavaroita ja matkustajia Hudsonjoella Yhdysvalloissa. Kuvan lähde, kongressin kirjaston kokoelmat. Kuva 6. Kuvassa kokonaan uuden alustyypin aloittanut englantilainen taistelulaiva HMS Dreadnought vuonna 1906. Se edusti oman aikansa huipputeknologiaa ja valtioiden voimaa mitattiin jatkossa suoraan taistelulaivojen määrällä ja koolla. Edelliseen kuvaan verrattuna siipirattaita ei näy, vaan perässä pyörii potkuri. Myös mastot purjeita varten ovat hävinneet lopullisesti. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 7. Maantie Tampereelle kuvattuna vuonna 1872. Suomen tieverkko oli pitkään harva ja huonokuntoinen. Vesireitit palvelivat kuljetuksia paremmin myös talvella, jolloin jäälle saatiin aurattua tasaisia teitä. Kuvan lähde, Museoviraston kuvakokoelmat, historian kuvakokoelma. Tekijä Hjalmar Munsterhielmä. Kuva 8. Piirros Finlaysonin Tammerkosken tehtaista vuodelta 1847 alajuoksulta päin kuvattuna. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 9. Kyröskosken paperitehdas 1890-luvulla. Tehtaat perustettiin edelleen vesistöjen varsille, etenkin jos raaka-aineena käytettiin puuta. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat, historian kuvakokoelma. Kuvaaja I.K. Inha. Kuva 10. Tukinuittoa Rovaniemen Permantokoskella vuonna 1912. Nyt uitto ei ole täysin onnistunut, vaan on syntynyt niin sanottu suma, eli tukit ovat ruuhkautuneet. Tukinuittajia tarvittiin paljon juuri tällaisten tilanteiden välttämiseksi. Suman purkaminen ei ollut aivan vaaratonta puuhaa. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat, kansatieteen kuvakokoelma. Kuvaaja T.H. Järvi. Kuva 11. Kuvassa metsätyöntekijöitä Savotalla majoittuneena metsäsaunaan Rovaniemen yläsäynäjällä vuonna 1936. Metsätyömiesten eli jätkien majoitusolosuhteet olivat pitkään erittäin heikot, jopa surkeat. Myös ruokahuolto oli heikkoa ja metsäyhtiöitä syytettiin osin aiheestakin metsätyömiesten huonosta kohtelusta. Silti Savotoille oli tulijoita, sillä juuri muuta työtä Lapissa ei ollut tarjolla. Kuvan lähde. Museoviraston kuvakokoelmat, kansatieteen kuvakokoelma. Kuvanottaja Sakari Pälsi. Luku 7 päättyy.